vielä sun jäljessäs käymme, teit isäin asti ristin lippumme. Sulle palan vannomme kalliin. Totuudella hallitaan kansoja. Kun hallitsija saa mieleisensä totuuden käyttöönsä, valtakin on lujassa otteessa. Tällaisena juhlapäivänä väistämättä tähyää menneisyyteen, historiaa, menneisiin aikoihin. Ja meillä naapurissahan oli sellainen suuri valtio kuin Neuvostoliitto. Ja siellä valtalehtenä oli tällainen lehti, jonka nimi oli Pravda, eli suomeksi totuus. Ehkä jotkut teistä muistavatkin näitä asioita. Ja Pravdan lehdillä puhuttiin Pravdan omien sanojen mukaan aina totta, aina totuus. Mitä esimerkiksi Pravda kirjoitti Mainilan laukauksesta? Näin. Suomalaisten sotapullujen provokaatio on johtanut raivoon koko Venäjän kansan keskuudessa. Eräänlainen totuus. Ja näin syttyi sota ja 10 000 ihmiset saivat surmansa. Mitä itsenäisyys sinulle merkitsee? Se on jotakin omaa. Ja toinen sana on, että se on meidän. Meidän suomalaisten oma maa, Suomi. Siinä se itsenäisyys minulle jotenkin niin kuin kulminoituu. Sirkka Mouhu, mitä itsenäisyys sinulle merkitsee? Se on oikeastaan sitä, että meillä on vapaa maa ja sitten meillä on itsemääräämisoikeus ja tämä on isänmaa. Täällä itsenäisyyspäivän kahvitilaisuudessa istuu myös mäntyharjulainen Heikki Koljonen. Mitä itsenäisyys sinulle merkitsee? No, minulle itsenäisyys on hahmotus siitä, että Suomi on uskomaton menestystarina. Ja miksi näin ajattelen, niin se lähtee siitä, että 100 vuoden aikana tai vähän ylikin siitä, niin tämä kansakunta on rakennettu yhdeksi maailman menestyvimmäksi yhteiskunnaksi. Mitataan sitä millä hyvänsä mittarilla. Ja kunnioitus sitä työtä kohtaan, mitä tässä menneitä vuosina on tehty, ei pelkästään sotina, vaan myöskin ihan arkisena työnä. Meillä tämän vuoden itsenäisyyspäivän teemana on luonto ja suomalaisuus. Ajoittain onkin syytä pohtia, millainen on meidän jokaisen luontosuhde. Vanhana enkeli vierellä käyn. Ympäristö itsessään ja luontoliikunta tarjoavat mahdollisuuksia vastata nykyyhteiskunnan terveys- ja hyvinvointihaasteisiin. Niitä ovat esimerkiksi liikunnan vähentyminen, istuva elämäntapa, lihavuuden yleistyminen sekä näihin kytkeytyvät riskit sairastua sydän- ja verisuonitauteihin, mielenterveyshäiriöihin sekä tyypin 2 diabetekseen. Luonnosta vieraantuminen voi tarkoittaa heikentyneitä mahdollisuuksia pitää yllä sekä fyysistä että psyykkistä terveyttä ja sosiaalista hyvinvointia. Vaimo leipoi leivän, ruki sen, teki täyteen viljaan sen. Kattoi perheellensä einhen, perhe pöytään istui siunaten.